sivistyksestä ylipäätään, niin varmasti Pate osaa vastata niin kuin hyvin teknisiin puitteisiin että, ja muutenkin. Niin, niin. No, haluatko sä lähteä liikkeelle jostain, tai vaikka kello vasta tai mitä? Joo, joo, okei. Joo, eli Patrik Solaina, Suomen Talousdemokratia ry. Kannattaisiko sinun tulla tähän? Joo, joo, no, kuulee toivottavasti. Mutta joo, eli kiitoksia Markus noista kommenteista. Tässä oli oikein hyviä pointteja toit esille. Että esimerkiksi toi tunnistautuminen, miksi on yksityisesti pankeille. Tästähän on itse asiassa keskusteltukin, mutta sitä nyt ei ole kirjattu tuohon meidän aloitteeseen. Että en nyt osaa sanoa, ei siinä varmaan mitään kummempaa syytä ollut, miksi tämä ei. Mutta siis se oli mun mielestä todella hyvä pointti. Samoin toi Kela-antili kaikille, että se kanssa sitä me ei ole itse asiassa mietittykään. Että siinä mielessä se oli todella arvokas pointti ja hyvin loogista, että miksi ei Kelassa olisi tällaista tiliä, koska hoitaa kuitenkin meidän eläkkeet ja aika moni joutuu asioimaan jo siellä huomattavasti ennen sitä, niin kuin esimerkiksi opintovaiheessa ja lapsilisät se taitaa myös maksaa ja niin edelleen. Eli tavallaan jatkuvaa asiointia kuitenkin Kelan kanssa on, että miksei siellä sitä olisi tiliä, niin se oli mun mielestä hyvin fiksu pointti. Ja no juridiikasta. Miten sieltä se, jos tuo verohallin tulisi? Yksi. No joo, sekin. Se on toinen mahdollinen, mutta ehkä ihmiset suhtautuu. Kelasta saadaan enemmän kivoja asioita. Niin, ja Kelassa on tietenkin. Niin, niin. Saanko sitä kilpailuttaa? Ei pidä kilpailuttaa, vaan suoraan pistää Kelaan, koska sillä on jo erittäin laajat systeemit valmiina. Ei ole mitään järkeä, että verohallinto rupeaa sitten. Ja päinvastoin verohallinto, nimenomaan siis verotilithän voisi hoitaa myös Kelassa, siis että sen yhdistäisi sillä tavalla. Tämä oli kyllä tosi arvokas pointti. Joo, mutta jos mä jatkan sitten muihin pointteihin, saa siis muut kommentoida sitten ihan mielellään asiaa vielä lisää. Mutta niin tästä juridiikasta, niin se on tietenkin hyvä kysymys, että saako sitä kokeilla, niin juridiikka on aika. En tiedä, meillä on mitään hirveitä eksperttejä välttämättä siinä ja se on varmasti niin kuin hyvin monimutkainen asia, että saako tällaista kokeilla, niin se on hyvä kysymys ja se on varmaan osittain vastaan myös siihen, että miksi ei Kreikassa, niin mä luulen, että se ei välttämättä ollut se juridiikka se päätekijä siinä, vaan mitä tämä Varoufakis ehdotushan oli itse asiassa rinnakkaisvaluutan perustaminen. Okei. Joo, eli hän halusi nimenomaan ottaa tällaisen rinnakkaisvaluutan sillä käyttöön ja sitten se olisi ollut tämmöinen varantie ulos eurosta siinä tapauksessa, että se olisi potkittu sieltä ulos. Mutta tämä oli Varoufakiksen ehdotus ja ilmeisesti mitä mä oon lukenut tästä tai lähinnä Varoufakis avautunut tästä eri foorumeilla, niin on se, että Tsipras ei halunnut, eli tämä pääministeri ei halunnut lähteä tähän, koska se olisi nähnyt tämän niin juonitteluna EU:ta vastaan. Ja sitten jos taas tuli jossain vaiheessa ilmi, niin se olisi niin kuin ollut paljon niin kuin pahaa verta tullut tähän asiaan. Että siis tämä on se selitys, minkä itse Varoufakis on antanut tästä, mutta en tiedä sitten tarkemmin, että tässä varmaan pitäisi olla siellä kärpäisenä katossa ollut keskustelussa ja muissa päätöksissä, että osaisi siihen vastata. Mutta sitten itse asiassa tämä ehkä kaikista niin oleellisin ja tärkein asia, mitä mä halusin sanoa, niin oli tämä nimenomaan kellua valuuttakurssi, eli sä ilmeisesti kannatit tässä, että miksi ei kiinteä, niin mun mielestä se on itse asiassa päinvastoin, että kellua valuuttakurssi on huomattavasti vaikeampaa spekuloida. Et jos muistellaan vaikka nyt Suomen historiat 90-luvun alkua, meillä oli vahva markan politiikka, nimenomaan sehän herätti spekulaatioaallon vahvaa markkaa vastaan. Eli kun oltiin sitouduttu pitämään kuin kiinteä valuuttakurssi, niin sen takia nimenomaan pystyttiin sitä vastaan spekuloimaan, mutta jos on kellua valuuttakurssi, niin tavallaan sitä vastaan ei pystytä spekuloimaan siinä mielessä, että se valuuttakurssi joko heikkenee tai vahvenee sit sitä myötä, kun sitä vastaan niin kun hyökätään tai sitä puolustetaan. Ja miten sä liitit sitten tämän, että Bitcoinin arvon heilun todella paljon, sehän on ihan totta, ja tässä mä en tiedä pystyykö sitä niin hyvin vertaamaan Bitcoinin, koska ainakin miten mä itse tulkitsen tämän Bitcoinin heilumisen, niin johtuu aika pitkälti siitä, että tämä Bitcoinin määrä on lopulta rajoitettu. Eli vähän sama asia kuin kulta tai mikään muu tällainen niin kuin melko kiinteä, no voisiko sanoa melkein hyödyke, niin sitä vastaan pystytään spekuloimaan. Mutta tietenkään tässä valtio ei sitoudu, tai ainakaan me ei ehdoteta tässä kansalaisaloitteessa, että sitouduttaisiin johonkin tiukkaan rahamäärään. Ja
tuota, sit sitä kautta ei pysty syntymään tätä spekulaatiota tätä valuuttaa vastaan. Eli mun mielestä tässä niin kun tämä kellua valuuttakurssi on nimenomaan hyvin oleellinen, mikä estää tätä spekulaatiota. Ja nyt mä vielä tämän Krugmanin lapsenvahtirinkin jutun tuo esille ja sitten tuota, lopetan. Eli siis tämä, joo, se on hyvä tuota, esimerkki se Krugmanin lapsenvahtirinki. Ja tuota, se on ihan totta, että nyt tuota, finanssipolitiikkaa ei ole haluttu käyttää elvyttävästi. Mutta tässä kansalaisaloitteessa tai rahareformissa ylipäätään ideahan on tehdä se, että tavallaan rahan luonnista, koska nyt kuitenkin käytetään tällaista hyvin elvyttävää rahapolitiikkaa, mutta se ei näe millään tavalla finanssipolitiikassa, tai vastoin. Mutta me ehdotamme nimenomaan sitä, että jos halutaan käyttää elvyttävää rahapolitiikkaa, niin se tarkoittaa automaattisesti elvyttävää finanssipolitiikkaa. Se on rahan mentävä sen reaalitalouteen jotain kautta. Valtteri esitti ne 4 vaihtoehtoja, että se voi olla niin kuin poliittisista sitoumuksista johtuen, se voi olla verojen alentaminen tai sitten julkistaminen lisääminen tai sitten jotkut muut keinot. Mutta siis pointti on se, että nimenomaan tämä rahapolitiikka, koska se on niin heikkoa, niin tavallaan tätä kautta saat sinne nimenomaan sen finanssipolitiikkaan sitä potkua. Joo, eli ei mulla muuta. Joo, mä olen Pekkani Kader, mä olen sitä mieltä, että sinänsä niin kuin erittäin hyvä ajatus tuoda rinnakkaisvaluutta, mutta mulla on semmoinen ehkä perustavaa laatua oleva kysymys, että mä en ymmärrä, että mistä tämä valuutta saisi sitten arvonsa. Että jos tämä on fiat-valuutta, niin kuin nämä nykyisin olemassa olevat valuutat, niin että sen takana ei ole mitään kultakantaa eikä mitään muuta. Niin jos me ajatellaan nykyisiä fiat-valuuttoja, niin niiden arvohan perustuu loppujen lopuksi kysyntään. Eli on ihmisiä, jotka haluaa sitä valuuttaa. Ja jos me ajatellaan vaikka euroa, niin viime kädessä se kysyntä lähtee siitä, että meidän pitää maksaa meidän veromme ja meidän pitää maksaa meidän velkamme. Ja se luo sen kysynnän sille valuutalle itselleen, koska veroja ja velkoja ei tänä päivänä voi maksaa muilla kuin valuutalla euroilla. Niin millä lailla nyt sitten tämä valuuta, mistä tämän valuutan arvo muodostuu, mistä se kysyntä muodostuu? Sikäli kun mä ymmärrän, niin se käytännössä muodostuu siitä, että esimerkiksi velkoja voi maksaa tällä valuutalla, eli valtio sitoutuu niin kuin käyttämään sitä maksuliikenteessä. Siis velvoittaako valtio silloin myös ihmiset maksamaan nimenomaan tällä valuutalla osa veloistaan, vai mikä siinä on ajatus? Antaa vaihtoehdoksen, että tällä voi maksaa, mutta koska se on rinnakkaisvaluutta, niin euro edelleen käy. Mutta jos sulla ei ole tarpeeksi euroja, mutta sä saatut saamaan vaikka kansalaisosingon kautta niin kuin läjän tällaisia, niin sä voit mennä kauppaan niille. Että se tarkka arvo, niin totta kai se on ehkä vähän kysymys, että miten se niin kuin ainakin alkuvaiheessa löytää sen, niin kuin, että mikä on se oikea vaihtosuhde. Tai... Eikö siinä helposti synny sitten 1700-luvun Ranskan inflaatiopaine, kun kerran se rahan luo ja kerääjä on tässä tapauksessa samalla, tavallaan niin kuin sama osapuoli tai sama ilmiö, mitä tapahtui, kun Neuvostoliitto purettiin ja jaettiin niin kuin näitä seteleitä kaikille kansalaisille, jolloin niiden arvo sitten käytännössä romahti loppujen lopuksi. Ja toisaalta sitten taas saattaa tulla just tämä krugmanilainen niin kuin, lapsenvahti-ilmiö, jotka sitten yhdessä, jos mä ymmärrän oikein, johtaisi niin varsinkin alkuvaiheessa hyvin suureen volatiliteettiin. Tässä kai on, nämä mun kysymykset oli ihan oikeat kysymyksiä eikä väitteitä. Siis tämä kiinteä kelluva ja määräraita problematiikka ja myös tämä lapsenvahtikritiikki, siis olennaistahan tässä tietenkin on se, että valtio on mukana. Eli valtio on sitten niin kuin sekä finanssipolitiikan että rahapolitiikan hoitaja, että se johtaa niin kuin vähän uuteen tilanteeseen. Mutta esimerkiksi tämä niin lapsenvahtilamojen keskeinen ongelma oli, että sieltä puuttui sellainen niin kuin keskushallitus, joka pystyi niin kuin puuttumaan siihen tilanteeseen. Ja tämä niin kuin se niin kuin ikään kuin holtiton setelipainojen käyttö, joka usein liitytään tämän tyyppisiin asioihin, niin se on taas tämän niin kuin vastuullisen valtionhoidon, julkisen sektorin hoidon vastuulla, että niin ei käy. Mutta nyt tavallaan nykytilanteeseen verrattuna kuitenkin, siis käytännössä, ennenhän oli varantovelvoite, eli tavallaan niin kuin, jos joku antoi 10 000 euron lainan jollekin yksityiselle yritykselle, niin siitä muodostui talletus pankkiin, mitä tässä nähtiin, mutta sitten sitä kuitenkin käytettiin sitä rahaa sitten niin kuin maksujen
maksamiseen, jolla se taas tallettaan pankkiin ja pankki voi lainata sen taas ulos. Ja aiemmin oli niin, että osa tästä rahasta piti aina pitää kassasta, mutta tätä kassavarantovelvoitetta ei enää juuri ole. Sillä seurauksella, että on niin kuin käytännössä ääretön tämä rahanluontimahdollisuus. Et siinä mielessä niin meillä jo on se tilanne, että voidaan niin kuin holtittomasti valmistaa rahaa. Ja valmistetaan holtittomasti rahaa. Et siinä mielessä siis keskeinen elementti tässä on se, että tämä nimenomaan on niin kuin valtion liikkeelle laskemaa rahaa. Joo, siellä oli Jarmolla. Joo, Jarmo Nelonen, Talousdemokratian hallituksen jäsen. Pari kommenttia tuon lapsenvaihtorinkiin, kun esitettiin, että ihmiset rupeaa niinku säästämään sitä niinku tätä niin sanottua valuuttaa, niin siihen voidaan esimerkiksi laittaa parasta ennen päivämäärä. Et se on 2 vuotta voimassa ja se on pakko kuluttaa. Silloin se säästäminen kummasti lakkaa. Ei mitään järkeä säästää ja sitten sä huomaat, että se on kuukausi aika käyttää niinku lapsenvahtia. Pitäisi niinku joka päivä olla ulkona ja radalla ja bilettämässä, niin ei pysty, ei kerkeä. Terveys ei kestä. Niin sieltä sitä laittaa ihan tämmöisiä työkaluja, että niin kuin se on pakko käyttää ennen tietty päivämäärä. Sitten on inflaatio sen verran, että tässä on ehkä virheellinen käsitys siitä, että niin kuin rahan lisääminen aiheuttaa inflaatiota. Se ei pidä paikkaansa. Meillä on esimerkiksi tällä hetkellä enemmän rahaa euroalueella kuin koskaan. Mm-hmm. Missä meidän inflaatio on? Mm-hmm. Me ollaan niin deflaatiossa niin käytännössä. Mm-hmm. Inflaatio johtuu, ja hyperinflaatio varsinkin johtuu ihan perinteisestä kysynnän ja tarjonnan laista. Eli silloin kun tarjonta romahtaa, niin kysyntä kasvaa ja silloin niin kuin rahan arvo lähtee muuttumaan, koska kun on vähän tavaraa, jos on yksi kahvipaketti vaan tässä huoneessa, kaikki haluaa sen, se kahvipaketin hinta on silloin 1 000 euroa. Mutta jos jokaiselle jaetaan kahvipaketti tähän näin, niin se hinta on 3 euroa. Ihan perus tämmöistä kysynnän ja tarjonnan asia, se on se inflaation määritelmä. Ja tässä on niin kuin meidän yhteiskunnassa on hyvin niin kuin kansan ja monen taloustieteilijänkin mielessä on hyvin virheellinen käsitys, niin kuin mistä inflaatio, hyperinflaatio ja niin kuin rahan arvo niin kuin muodostuu. Se on hyvin pitkälti ihan perus kysyntä ja tarjota, mikä määrittää sen, mikä on rahan arvo. Joo, ja tuohon vielä lisäyksenä, että jos on talous, toimiva valtio, jos tuotanto on kohdallaan, että ei ole niin sanottu romahtanut valtio, niin kuin Zimbabwe tai muu, jossa oli jo tehty vaikka mitkä maareformit ja sitten pumpattiin rahaa, niin että se on just myös tuotannosta kiinni. Että jos tuotanto toimii ja niin kuin ollaan niin kuin ihan hyvin toimii, niin kaikki toimii muutenkin hyvin, niin silloin rahajärjestelmän niin kuin käyttäminen fiksuna instrumenttina ja niin kuin rahan lisääminen sopivassa määrin ei voisi aiheuttaa hyperinflaatiota. Toinen sitten tuohon määräaikaisuuteen liittyen, niin mä tein pikkusen kyselyn tuossa Twitterissä ja Facebookissa, että miten pidetäänkö lounasseteleitä tai plussavisteitä tai matkasekkejä tai muita niin kuin rinnakkaisvaluuttoina. Niin se meni aika 50-50, että osa piti, osa ei, mutta kyllähän Ne on yhdenlaisia rinnakkaisvaluuttoja. Ne toimii tasan tietyissä asioissa niin kuin euron korvikkeina. Ja tämä on yksi ajatus tässä taustalla, mikä meilläkin on, että tätä niin kuin skeneä voisi hyvin käyttää. Niin kuin tässä on se sitten sähköinen käteinen keskuspankeille tai on se sitten tämä meidän kansalaisaloite, niin tätä niin kuin lounassetelityyppistä uutta rahaa. Mutta niin. Sitten siellä oli Tomi. Joo, niin Petri Nikanderin kysymykseen siitä, että mikä on tämä TD-rahan eli rahareformilain valtion rahan arvo, niin kun mä katson sitä omasta perspektiivistä, niin sehän on arvoton. Sehän ei perustu mihinkään, koska nykyinen velkarahaa järjestelmä perustuu velkaan. Se perustuu ihmisiin tavallaan. Ihminen on ottanut velan ja sitten ihminen on se työkalu maksaakseen takaisin. Ja rahareformilain rahaa, sillä ei ole mitään arvoa, sen pitäisi mun mielestä niin kuin, hyväksyä. Mutta sitten meillä on Bitcoin. Ja Bitcoin maksaa nyt $700. Senkään arvo ei perustu mihinkään, mutta silti jos mä haluan sen, mun pitää maksaa $700. Niin jos se on onnistunut, niin aivan varmasti mä onnistun. Eli rahalle ei tarvita arvoa,
tavallaan se on juuri niin kuin tämä rahareformillakin selittää, se on vaan, raha on silloin vaan tapa välittää työtä ja palveluja. Se vaan ihmiset tekee juttuja ja sitten raha välittää sitä työtä ja voimavaroja toisille. Ja mun mielestä mennään niin kuin päälle raiteelle, jos mietitään, että rahan pitää perustua, rahalla pitää olla arvo. Et se on vaan arvo sillä niin kuin, se on niin kuin välittäjä. Sehän voisi olla vaikka kivi tai joku helmi, niin kuin se on ollut primitiivisessä yhteiskunnassa. Ja se mun mielestä niin kuin, tässä on niin kuin kadonnut, tai jos mietitään, että raha pitäisi päkätä jollain, niin silloin tavallaan, silloinhan tämä idea ei toimi. Mutta on todistettu, että sitä tarvitse päkätä. Että se niin kuin onnistuu sen takia, koska se ei itsessään ole arvokas, vaan välittää vaan työtä ja palveluja. Ja sitten toinen kysymys, mihin mä haluaisin takantaa, on tämä lastenvahti. Niin Krugman oli mun mielestä aivan hakoteilla, koska sehän oli täydellinen rinki, se lapsenvahtirinki. Ja sehän olisi jatkunut menestyksekkäästi, jos se olisi jatkunut, koska ihmiset olisi jossain vaiheessa käyttäneet säästönsä, palauttaneet sen tavallaan säästetyn pääoman kiertoon uudelleen. Ja mun mielestä nyt yhteiskunnassa nytkin se ongelma, että ihmiset olettaa, että ainoastaan pelolla voi tehdä sijoituksia, koska jos meillä olisi tällainen 100% reserviin perustuva järjestelmä, niin ihmiset, kun ne säästäisi tietyn määrän rahaa, niin sitten ne kyllä kuluttaisi sen, eli ne voisi vaikka säästää veneeseen tai asuntoon, sitten sijoittaa sen rahan takaisin yhteiskuntaan. Mutta nyt pankit tai propaganda on sellainen, että sekin, että ei voi säästää, vaan pitää ottaa velkaa tehdä sen sijoituksia. Mutta mun mielestä yhteiskunta olisi paljon tasaisempi, jos annettaisiin ihmisten ensin säästää. Silloinhan ihmiset on tehnyt jotain konkreettista saadakseen sen rahan ja sitten sijoittaa se eteenpäin. Nythän edetään koko ajan spekulatiivisessa yhteiskunnassa, eli pitää mennä pankkiin ja selittää, että mulla on näin hyvä idea, että mä kaivan kultaa maasta tai teen suihkulähteen. Ja sitten pankki miettii, että ehkä se onnistuu, ehkä ei, ja sitten antaa rahaa. Niin tavallaan koko yhteiskunta, se periaatteessa rakentaa yhteiskunnan perustuksesta spekulatiivisen, ja sen takia meillä on ollut näitä jatkuvia syklejä. Joo. Työjärjestyspuheenvuoro. Jos rahan, ekan kysymys rahan arvon muodostumisesta on hyvä, mutta kun se on yksi kymmenesosa tästä rahareformin asiasta, niin jos me jätetään se viimeiseksi, että se keskustelu kannattaa käydä, mutta siihen menee 2 tuntia. Okei. Niinkö, Katilla vielä? Niin. Joo, mun mielestä tämä rahahan nyt on se keino, jolla tuotantoa jaetaan ja kaikissa yhteiskunnissa, mutta tai ihan melkein kaikissa. Mutta kaikissa näissä yhteiskunnissa on erittäin paljon myöskin rahatonta tuotantoa, jota jaetaan ihan jollakin muulla perusteella kuin rahaperusteella. Ja olennaista kai olisi se, että kun meillä on kuitenkin maailmassa hyvin vahvoja poliittisia yhteisöjä, on valtioita ja kuntia ja valtioliittoja ja muita, niin että ihmiset rupeaisivat ajattelemaan, että mitä tämän systeemin tarkoitus on tuottaa, mikä on valtion tuotettavaa asiaa, mikä on kuntien tuotettavaa ja näin edelleen, tai yritysten tuotettavaa. Ja mehän ollaan just parhaillaan Suomessa siinä tilanteessa, että meillä hyvä hallitus yrittää saada kaiken tuotannon poliittisen päätöksenteon yrityksille. Ja hyvin keskeinen tekijä on tietenkin sitten nämä rahalaitokset, just, jotka sitten lainoittaa yritysten sijoituksia. Ja jotta tämä nykyinen kaos, joka maailmassa on, joka tuottaa hirvittävästi rahaa, joka keskittyy aina vaan kovempaan vauhtia, joka vuosi kovempaan vauhtia, se niin kuin raha keskittyy, niin jotta se voitaisiin saada jotenkin niin kuin kääntymään toiseen suuntaan, niin kyllähän meillä pitää olla silloin valtioiden rahaa. Ja ihan hyviä on nämä tämmöiset paikallisrahatkin, mutta mun mielestä ne on niin kuin paremmin just tämmöistä lounasseteli
luokkaa, että niitä ei kannata niin kuin ajatella semmoisena, jota pitäisi säädellä valtakunnallisesti. Mutta eli ne pohjautuu sitten kuitenkin, mä laitoin siihen, että ei se ole rinnakkaisraha, koska silloin on kuitenkin rahassa hinta, kiinteä hinta. No joo, joka tapauksessa niin meidän pitäisi saada valtiolle oma raha, ja se rahan pitäisi olla erittäin tiiviisti yhteydessä siihen päätöksentekokoneistoon, poliittiseen tavoitteen asetteluun. Ja keskeisenä siinä pitäisi tietysti olla se kysymys, että miten valtio rahoittaa omat toimintansa ja miten valtio rahoittaa kansalaisia, koska kaikki kansalaiset ei pysty markkinoilla suinkaan rahoittamaan toimeentuloa eikä osallistumaan myöskään tuotantoon. Ja sen takia keskeisiä asioita siinäkin, kun puhutaan rahasta ja kenen sitä pitäisi tehdä, niin on juuri se, että miten me turvataan valtioille oikeus tehdä rahaa julkisten palvelujen tuotantoon ja yksityisten kansalaisten toimeentuloon. Ja mä olen itse tässä jo parikymmentä vuotta jauhannut sitä, että meidän pitää saada yksi tulovero, joka on sama riippumatta sitä, mikä sen tulon nimi on, ja progressiivinen. Ja sitten meillä pitää olla yksi sosiaalivakuutus, joka koskee samalla tavalla kaikkia ihmisiä riippumatta siitä, mikä niiden asema tuotannossa on. Ja siellä on sitten perustulo on tietysti erittäin hyvä pohja sosiaalivakuutukselle. Ja sitten on erinäisiä syitä, joita sitten poliittisesti päätetään, että miksi ihmiset saa niiden syiden perusteella ja paljonko rahaa. Ja nämä on sitten kaikki semmoisia, jotka nimenomaan valtion ja valtion poliittiseen päätöksenteon pitäisi päättää, että miten tämä homma tehdään. Ja kyllä mun mielestä nyt kun ollaan tässä eurossa, niin olisi syytä joku valtion oma rahasysteemi rakentaa ja lähteä siitä liikkeelle. Mä oon just ehdottanut sitä, että Kela rupeisi hoitaa tämmöistä kansanrahaa, tai siitä tehtäisiin kansanrahalaitos ja se sekä siellä olisi henkilökohtaiset tilit ihmisille ja tuloja saisi mitä tahansa tulee ottaa vastaan vain sille tilille. Yrittäjäkin joutuisi aina maksamaan ne tulot, joita hän ottaa omaan käyttöönsä, niin sen oman henkilökohtaisen tilinsä kautta. Ja sieltä ne myöskin tuloverotettaisiin ja niiden myöskin sosiaalivakuutusvero sitten niistä tulojen osuudesta poimittaisiin siellä samassa laitoksessa. Tämä olisi tämmöinen yksi systeemi. Siitä huolimatta pitäisi olla erikseen verohallitus, joka hoitaisi sitten yritysverotusta. Mutta tämä olisi sen henkilökohtaisen tason tulojaon ja verotuksen systeemi. Joo. Meillä alkaa pikkuhiljaa tämä niin kuin varsinainen tilaisuuden aika loppuun, mutta voidaan ottaa vielä jotain puheenvuoroja. En tiedä, lukeeko nyt teidän aloitteessa tästä Kelasta, mutta jos talousten kansalaisten kannalta, niin olisi hyvä lukea. Toinen kysymys teille, että miten sitten nämä pankit alkaa taistella tätä rahaa vastaan? Oletteko me pohtineet sitä, että mitä kikkoja ne alkaa käyttää? Että se aina pitää katsoa sen vastustajien. Millä tavalla te olette sitä pohtineet? No joo, toi Kela-pointti oli tosi hyvä ja siitä me aletaan kehittämään myös niin kuin itsenäisesti. Voiko sitä enää muokata? Ei sitä voi muokata. Niin. Mutta onneksi ei vielä ole valmis laki. Niin. Kyllä ne eduskunnassa on. Niin. Joo, että se varsinainen sisältöhän on aika ytimekäs, että lähdetään tämän asian edistämiseen, mutta siinä ei sanota valtiokonttorista. Joo, se oli hyvä pointti, mutta sitten joo, että miten pankit voisivat käydä hyökkäykseen vastaan, niin totta kai on kyse erilaisista intresseistä tässä yhteiskunnassa ja ei sitä voi kieltää. Kyllä Islannissakin oli nämä rahareformikomitean perustaminen ja selvitykset, niin
siellä oli finanssisektori oli vastustanut tätä, mutta keskuspankki oli yllättäen ollut tämän kannalla, että sitten kyllä progressio, tämmöinen edistys, niin kun päästään keskustelemaan tarpeeksi, ei me väitetä, että meillä olisi täydellinen niin kuin virheetön juuri, ja me huomattiin, että Kela pitäisi liittää tuohon. Niin, mutta sen keskustelun kautta me lähdetään, luotetaan, että me saadaan tätä asiaa eteenpäin, ja keskustelu on tulevaisuutta, keskustelu on edistystä. No joo, sieltä. Joo, voinko mä sanoa sieltä kysyä, että miten se menisi, että jos tarvii, siis vaikka asunnon haluaa ostaa, eikä ole säästänyt sit, kansalaispalkasta, omasta palkasta, mistä ei vaan ole niin paljon rahaa. Miten se sitten menisi tässä järjestelmässä, jos oletetaan, että tällainen järjestelmä tulisi, että jos kuitenkin yhtäkkiä tarvitsisi enemmän kuin mitä on? No, tai tällä hetkellä eurojärjestelmässä, no, tai keskuspankki on pumpannut paljon reservejä pankeille, ja keskuspankeilla on tällä hetkellä paljon valtionvelkaa, Suomen valtionvelkaa esimerkiksi, että periaatteessa löytyy tällaisia niin kuin vakuuksia, ja jos me haluttaisiin tavallaan hypätä yhdessä yössä rahareformiin, niin se olisi jo aika helppoa pian periaatteessa. Että se, että miten uudessa valuutassa, niin me alleviivataan tätä, että tässä olisi niin kuin kokeilu, rinnakkaisvaluutta, ja ei tähän nyt se, ainakaan mulle ei ole mitään suoraa, että heti kun tämä järjestelmä alkaa, niin ei sillä pysty ostamaan asuntoa. Mutta sitten toisaalta voidaan esittää kysymys, että onko niin kuin omistusasuminen niin kuin kestävä ratkaisu, vai pitäisikö tämä niin kuin mä oon lukenut jotain tutkimuksia, jossa Suomen tilannetta on pidetty huolestuttavana, koska meillä on niin painottunut omistusasumiseen. Kun Keski-Euroopassa ollaan paljon vuokra-asuntopohjaisempaa esimerkiksi, ja se on dynaamisempaa myös koko, niin kuin talouden uusiutumisen kannalta, jos ihmiset ei ole jumissa oman asuntolainansa kanssa johonkin puolelle maata ja työpaikat siirtyy jonnekin toisaalle. Että nämä on sellaisia kysymyksiä, että ei siihen pelkästään rahalla voida ratkaista. Eikö siinä ollut joku sijoitusoptio, että sitä rahaa, mitä luodaan, voidaan sijoittaa, niin siitähän voidaan lähteä asuntoa? Kyllä, siinä on tämä niin sijoitustili, josta joihin sijoitetut rahat voidaan määräajaksi lainata niin eteenpäin. Niin sieltä ihminen voi ottaa lainaa periaatteessa. Niin siis tämä kai erottaisi toisistaan, siis ne pankit, joissa tili on ja joita käytetään maksuliikenteeseen. Se olisi yhden tyyppinen yritys ja sitten olisi ihan toinen tyyppinen yritys, jonne menee, jotta saisi asuntolainaa. Et siis sehän on yritystoimintaa siinä, missä joku muukin. Et se, mikä tämä tekisi, on se niin kuin erottaisi nämä kaksi toisistaan. Et nyt tavallaan se sama pulju, jota ne palkka maksetaan, on se, joka myöntää asuntolainaa. Et se erottelu ikään kuin. Se korko olisi aika korkea kyllä. Miten tämä ero on Jonathan McMillanin mallista? Mitä? Tästä ehdopäin kuin mallista. No tässä kai on, sehän tässä on, että tässä on sekä tämä niin kuin pankkijärjestelmä, tai tässä niin kuin vaaditaan pankkijärjestelmässä tässä rinnakkaisvaluutassa jotain uutta, mutta sitten tässä on niin kuin edelleen, että perustetaan sen lisäksi myös oma valuutansa. No, sieltä oli, joo, olkaa hyvä. Timo Karjalainen ja todella mielenkiintoisia esityksiä. Se, mikä mulla nyt erityisesti on jäänyt mieleen, on tämä Markus Jäntin ajatus siitä, että Kelaan luotaisiin tämä kansalaistili. Se on musta mitä loistavien ajatus. Se kannattaisi musta jotenkin linkata sitten tähän rinnakkaisvaluutta-ajatteluun esimerkiksi sillä lailla, että tämä julkinen sektorihan pyörittää nyt kansantaloudestamme noin 40%. Tai 50%. Eli se oikeasti se luonteva niin kuin foorumi sille rinnakkaisvaluutalle löytyy sieltä verojärjestelmän kautta pyöritettävistä rahavirroista tai maksujärjestelmästä. Eli tämä maksujärjestelmä puoli tässä rahassa ikään kuin irrotettaisiin omaksi erilliseksi kokonaisuudeksi
ja katsottaisiin sitä niin kuin semmoisena systeemiteoreettisena asiana, että kuinka hyvin Suomen valtio, joka on itse asiassa aika hyvä valtio näin niin kuin maailmanlaajuisessa katsannossa, kykenisi tulevaisuudessa pyörittämään esimerkiksi Kilan kansalaistilin kautta tai sitten siellä verotoimistossa olevien tilien kautta sitä osaa tästä maksujärjestelmästä ja maksuliikenteestä, jossa niin kuin Markus Jäntti totesi, pankit on nyt niin kuin yhtämässä siellä sitten hirveät niin kuin välityspalkkiot, kun valtiovalta ei uskalla eikä näköjään osaa rakentaa toimivaa maksujärjestelmää. Tämä olisi minusta niin kuin esimerkiksi sotessa, jota nyt on niin kuin puuhailtu viimeiset 10 vuotta, kun Iisakin kirkko. Niin siinä olisi nyt oikeasti konkreettinen paikka teidän yhdistykselle antaa ehdotus, että soten maksujärjestelmäpuoli annetaan sen Kelan kansalaistilin tai muun rinnakkaisvaluutta-ajattelun piiriin. Ja mä tiedän, että Juha Sipilä kannattaa ajatusta. Ja oikeasti sitä kannattaa nyt lähteä niin kuin poliittisista linjauksista riippumatta viemään eteenpäin, koska kysymys on kansallisesta edusta. Tätä mieltä minä olen, mutta olen luultavasti väärässä. Kiitos. Otetaan viimeiset puheenvuorot ja sitten Joakolle. Markku Seppälä Lohjalta. Olisin vain nyt, kun näitä teidän, olen aika nuori niin tutustunut tähän systeemiin, mutta että tämmöisiä julkishenkilöitä tai joku, että on joku asia, niin idea, niin sitä pitäisi niin kuin myydä. Että mä oon vaan kattonut, että teille puuttuu niin sanotusti myyjä tälle asialle. Niin, no. Asia on niin hemmetin hyvä, että meillä on Suomessa paljon hyviä ideoita, esimerkiksi kun puusta voidaan tehdä puuvilla. Se on tuolla VTT:llä, se on hautautu ja se on sen mapissa, mutta että nämä pitää niin kuin tulla. Hankkikaa hyviä puhemiehiä, tämä asia meni nopeasti teemaan. Joo, ollaan me tavattu monia niin kuin merkittäviäkin henkilöitä, mutta sitten kyllä sitten on vähän semmoista, joissakin herää semmoinen pelko, että uskaltaako tästä puhua, niin kuin, että mitäs sitten toi niin kuin media vaikka alkaa, ne sanoo mua pölhöpopulistiksi tai muuta. Niin, uskaltaa. Joo, joo, mutta niin se ne varmasti sanoakin, mutta sen voi kääntää myös omaksi eduksi, jos on taitava. Kyllä, tämä on työn alla. Joo, mä olisin tähän asuntoasiaan sanonut sen verran, että mun mielestä asunto pitää olla, se on semmoinen asia, joka valtion täytyy taata kaikille ihmisille, mutta eihän se valtion niitä kannata ruveta maan mittakaavassa hoitelemaan, vaan päinvastoin mun mielestä maakunnille pitäisi antaa vastuu siitä, että ne poistaa joka paikasta Helsingistäkin asuntopulan. Ja se voi poistua taas vaan sillä, että meillä on maakunnallinen vuokra-asuntotuotanto ja ne vuokra-asunnot vuokraa myöskin joko se maakunta tai kunta. Ja siihen rahat taas pitää tulla valtion investointipankista. Eli tässä teidän yhtälössä hyvin olennainen asia on se valtion investointipankki, joka voi sitten myöskin luoda, että valtio voi luoda sitä omaa rahaa sille investointipankille ja se voi hoitaa just näitä maakunnallisia, kunnallisia hankkeita ja tietysti valtion omia hankkeita. Eikä suinkaan hakea sitä yksityispankkien puolelta ja kansainvälisten suurten rahoittajien kautta. Ja tähän tietysti täytyy sitten vielä sanoa se, että myöskin meidän omat eläkkeet, niin niitä ei suinkaan pidä vielä ulkomaille, vaan ne pitää käyttää kotimaiseen tuotantoon, koska siitä kotimaisesta tuotannostahan se eläke syntyy. Ei ole mitään järkeä vaatia, että kiinalaiset tai intialaiset tai bangladesilaiset tekee meidän eläkkeet. Se on ihan kestämätön ratkaisu. Kyllä. Siinä me nyt ollaan. Meillä on 180 miljardia, josta 3/4 on ulkomailla. Joo. Sano vielä yhden lauseen.
No joo. Mä ehdottaisin, että rinnakkaisvaluutalla maksettaisiin tai kustannettaisiin myös kansalaispalkka, jota maksettaisiin kansalaistyöstä, joka ei olisi vastikkeetonta rahaa, vaan palkkaa työstä. Oikein. Luotaisiin uusi työn muoto, kansalaistyö, ja maksettaisiin rinnakkaisvaluutalla palkkaa. Niin, hyviä ajatuksia. No, ihan viimeinen nopea. Postipankki luotiin silloin talvisodan aikana, vai koska se oli tänne Suomen maahan, justiin maksijärjestelmän vuoksi, että kansalaisten asiat saadaan niin kuin juoksemaan, arki juoksemaan. Ja se todettiin, että tämä tarvitaan valtiossa, ja se toimi ja toimi asiallisesti. Ja kuka sen tuhos sitten tämän postipankin, aivan keskeisen valtion työkalun, nämä vastuulliset elää edelleen. Yksitoista on presidenttinä tällä hetkellä. Niin. Ja mä kysyin edeltä pankkiirilta, Nordean pankkiirilta, joka oli hyvin korkealla prosentilla jo siellä, että kun se meni eläkkeelle, että nyt kun sä tunnet tämän systeemin, ja sä tiedät, että se on aivan päin seiniä, kun olet eläkellä, niin paan nyt sen järjestykseen. Niin se sanoi, että ei pankit siihen tule koskaan suostumaan. Ja se oli ollut siellä jossakin palaverissa, jossa oli sanottu asiantuntijat, on sanonut, niin kuin olemme kuulleet näihin, että työttömyys tulee olemaan 40%. Ja koko se pankkipiiri ei kanna siitä huolta, tästä 40% ihmisiä. Että siis, no niin, tämä oli hyvä. Kiitos. Tämä on tullut paljon hyvää keskustelua ja saatu selvyyttä ja suuntaa myös tälle meidän aloitteelle. Ja niin, meillä on kaksi päämäärää. Sikäli kun tämä saadaan käyntiin, saavuttaisiin tarpeeksi kannatusta, saadaan tämä niin kuin, jopa myös sitten meidän valtiokoneiston läpi ja jopa saavuttaisiin sitten hyväksynnän eduskunnassa, niin se oli, me uskotaan, että se olisi tärkeä myös globaalin talouden tulevaisuuden kannalta tällaiset kokeilut, että miten voidaan paikallisempia talousjärjestelmiä uudistaa vaikka uusilla rinnakkaisvaluutoilla. Mutta toinen on se, että me saadaan keskustelua eteenpäin. Jo tänään me ollaan tehty valtava harppaus ja löydetty uusia tai niinku selkeitä suuntia, että mihin lähdetään viemään keskustelua. Ja te kaikki voitte viedä omilla tahoillanne sitä eteenpäin. Ja asiaan voi perehtyä aina koko ajan paremmin. Maailmasta löytyy tietoa, turhaa tietoa ja vähän niin kuin vähemmän turhaa tietoa. Niin näitä kirjoja voi ostaa itselleen tai tutuille, kohta on joulu. Ja nämä julkaisut on myös lukemissa. Niin. Ja muistakaa allekirjoittaa aloite joko netissä. Se on helppoa, toki siihen tarvitsee sen pankkitunnistuksen tai joku muu. Mutta sitä voi myös allekirjoittaa ihan käsin. Meillä on riittävästi rivejä. Kiitos. Ottakaa kantaa. Kiitos.